Usko ja uskoa on eri asia. Wow. Okei, antakaa mä selitä. Jos sä uskot, niin se on hyvin subjektiivinen asia. Mut uskoa, se on aktiivinen asia, se on verbi. Se on vähän niin kuin, että jos sulla on pyörä, mutta sä et polje sitä, niin siitä pyörästä ei ole paljon hyötyä. Sä voit mennä sanoa ihmisille, että mulla on pyörä autotallissa, mutta sen pyörän ominaisuudet ei koskaan hyödytä sua. Sä voit jopa talluttaa sun pyörää ja sanoa ihmisille kadulla, että kattokaa miten hieno pyörä sulla on, mutta sä et koskaan aja sitä. Saatte